Lohjanharjun itälaidalla kasvaa virkeä kuusikkotaimikko, joka istutettiin kääntömätästyksen avulla 12 vuotta sitten. Nyt nuoressa kuusikossa on jo suoritettu taimikonhoito poistamalla varjostava lehtipuuvesakko. Tämän taimikon alkukehitys on ollut erinomaista. Kuuset ovat lähteneet välittömästi hyvään kasvuun ja kuuselle tyypillistä hidasta alkukehitystä tässä taimikossa ei ole havaittavissa. Tällä tavalla me voidaan lyhentää kuusikon kiertoaikaa arviolta jopa 5-10 vuodella. Ja sillä on erittäin suuri merkitys myös metsikön talouden kannalta. Mitä muita etuja kääntömätästys tuo metsänomistajalle? Kääntömätästyksessä rikotaan maanpintaa mahdollisimman vähän. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin myös vesakkoa, sitä haitallista vesakkoa syntyy siihen puun tyvelle vähemmän. Ja se tarkoittaa myös silloin halvempia taimikonhoitokustannuksia. Lisäksi kääntömätästyksen etuja on tietysti se, että maasto pysyy tasaisena, sinne ei synny mitään kuoppia ja siellä on helpompi liikkua jatkossa, muun muassa taimikonhoitovaiheessa ja totta kai se on silmälle ja kaikille luonnossa liikkuille myöskin miellyttävämpi ympäristö. Maanmuokkausmenetelmän valintaan vaikuttavat uudistamistapa, metsätyyppi ja maalaji. Kääntömätästys sopii hyvin kaikille istutuskohteille. Kääntömätästyksen etuihin kuuluu myös se, että maanmuokkauksen jäljet häviävät maastosta melko nopeasti. Kääntömätästys on ihan hyvä luonnon kannaltakin, koska rikotaan vähemmän maapintaa ja sitä kautta estetään sitten esimerkiksi ravinnehuuhtoutumaa lähivesistöihin. Myös vesistöihin jätetään aina vähintään 5 metrin suojavyöhyke ja ojiinkin vähintään 2 metriä. Monessa tapauksessa nämä suojavyöhykkeet ovat kuitenkin pitempiä, johtuu esimerkiksi kaltevista rinteistä kohti vesistöjä. Kääntömätästys luo puuntaimelle erinomaiset kasvuolosuhteet. Mitä vähemmän maanmuokkauksessa paljastetaan kivennäismaata, sitä pienemmät ovat muokkauksen ympäristö- ja maisemavaikutukset. Metsä Group on 2000-luvulla siirtynyt käyttämään kääntömätästystä taimiistutuskohteiden tärkeimpänä maanmuokkausmenetelmänä.